No niin, katsotaanpa tätä Esa-laiturien sivua. Eli tämä aloitussivu on kyllä ihan hyvä, sanoisin. Pientä stilisointia tuohon tyyliin ja tuo teksti pitäisi saada vähän pilkottua, vähän tasattua vasemmalle tuo kuva paremmin näkyviin tuossa mobiilissa ja siinä sitten myös ensimmäinen sosiaalinen todiste tähän osioon sitten ja heti tuolla alareunassa onkin tuo hyvä tuo ota yhteyttä puhelu ja WhatsApp ja siellä voisi olla myös sitten tuo soittopyyntö ja sitten jätä viesti tuossa, mutta tässä Hero-osiossa voisi olla sitten suoraan tuo CTA-painike tai 2 CTA-painiketta ja tuossa on hyviä asioita, ilmainen laiturikatselmus, asiantuntevia neuvoja ilman painetta tehdä päätöstä heti, haasta lupauksemme, eli tuosta vaan tuota tekstiä vielä vähän paremmin näkyviin, eli tuo kuva esimerkiksi slideriksi sitten siinä, että näkyy muutamia laitureita siinä sitten. Sitten tuossa seuraavana voisi olla se jatko tuolle sitten tavallaan sitä ongelman käsittelyä, mikä se on se yleinen ongelma ja sitten mitä se maksaisi. Esimerkiksi tehdään vääränlainen, laituri on kuitenkin todella pitkäikäinen ratkaisu, joten sitä ei kannata tehdä huolimattomasti tai liian nopeasti. Eli siinä kohdassa nimenomaan tuo laiturikatselmus ja Esan pitkä asiantuntemus. Eli sitten kun tuossa lähtee tuo ekologinen ratkaisu laiturin ankkurointiin, niin se on ehkä liian aikaisin tässä kohdassa. Tuossa voisi olla vaikka vielä vähän tosiaan ehkä 1 tai 2 tai joko sosiaalista todistetta tai sitten sitä ongelmaa vielä ja sitten se, että miten Esa sen ratkaisee ja vähän täytyy vielä miettiä itsekin, että kun tuo toinen heillä on noita tuotteita, tuo lasiterassit ja lasitukset, että miten sen sitten toisi jo tuossa hyvin esille, että heillä on nuo kaksi päätuotetta. Katsotaanpa miten se tuolla valikossa. No siellä onkin ihan hyvin se laitettu. Alpi tän. Tuonne se laitettuna tuonne valikkoon, mutta se olisi hyvä näkyä sitten jo suoraan tuossa etusivulla. Tosin Esa-laiturit domainina varmasti kerää enemmän liikennettä juurikin sitten noista laituriasiakkaista ja heillä on sitten erikseen tuo sivu, mutta jatketaan tätä etusivun analysointia. Siinä tuossa on tuo laitureiden ja venettelaikojen verkkokauppa. Se on, no katsotaan kohta se, käydään tämä etusivu loppuun. Ajankohtaiset tuotteet, se ehdottomasti voisi olla asiakkaidemme suosikit, eniten myydyt tuotteemme ehdottomasti. Sitten tuo lataa Esa-laiturien esite, se ehdottomasti ladattavaksi niin, että täytyy antaa sähköpostiosoite. Sitten tuo varailmainen laiturikatselmus, se on
se on hyvä olla. Tosiaan se on siinä Herossa ihan hyvin. Veneet, telakat, esite. Se myös sähköpostiosoitteen taakse. Ja sitten kiitossivulle noitten ladattavien esitteiden kiitossivulle sinne ehdottomasti sitten yhteydenotto toiminnot ja sitten retargeting mainonta pyörimään sitten kaikille oppaan ladanneille. Tuo some seinä sieltä ehdottomasti sanoisin, että ottaa pois tuo Juicerin seinä. Siinä on heti ensimmäisenä tuo logo ja tuota somea tehdään sen verran inaktiivisesti, että se melkein antaa vain huonomman vaikutelman tuo someseinä tässä kohdassa. Sitten tuolla tuo fuutteri voidaan katsoa sitten myöhemmin. Ja katsotaanpa sitten vielä tuo sitten kun mennään tänne tuo ehdottomasti myös tuo sivun ylälaitaan scrollauspainike puuttuu. Se on mobiilissa selkeä puute, että sitä ei ole. Saa scrollata aika pitkään. Ja katsotaanpa sitten vielä tuo laiturit, etusivu siinä. Hanke kerralla kunnon laituri. Se on ihan hyvä siinä. Ja sitten tuohon ehkä voisi vielä ihan hyvä laiturihuolille hyvästi, kun hankit laadukkaan Esa laiturin kestävät käytössä ja näyttävät hyvältä. Tuon voisi konkretisoida vielä, että esimerkiksi vuosina miten paljon ne pitkään ne yleensä kestää ja sitten näyttävät hyvältä, niin tässä taas voisi olla sellainen vaihtuva slider-kuva, jossa niitä hyvännäköisiä laitureita sitten näkisi. Sitten teemme ilmaisen laiturikatselmuksen, niin siinä on sitten lähtee vähän turhaa tietoa sitten sen jälkeen. Eli tuo CTA pitäisi olla selkeämpi sitten siinä. Sitten tuossa on hyvin esitelty noita erilaisia laitureita. Kyllä, näkyy. Ja sitten tuleekin taas nuo esitteet ja muut. Eli tuosta laiturien pääsivusta ja katsotaan vielä sitten tuo lasiterassien pääsivu. No siinä on sitten siinä tuo Hero-osio täytyy ehdottomasti, se ei puhuttele yhtään. Se hakukoneen näkyvyyden kannalta kyllä on ihan hyvä, että on lasiterassit ja terassilasitukset, mutta siitä puuttuu se sama puhuttelu asiakkaan ongelman kohtaaminen kokonaan. Ja sitten lähdetään turhaan ominaisuuksilla. Alumiinirunkoiset masi liukulasin järjestelmät ei kerro normaali ostajalle yhtään mitään. Eli sitten on kyllä tuolla esitetyllä terassin käyttömukavuus lisääntyy huomattavasti. Tuolla pitäisi lähteä heti liikenteeseen. Ja tuo kotitalousvähennys, siihen tehdä ihan selkeät laskurit myös, että heti näkisi, että miten paljon se voi sitten vaikuttaa. Ja nuo galleriat helpommin selattavaksi. Tuossa on ihan hyviä kuvia kyllä, mutta eli tuollaisena kuvina myös noita laitureita laittaisin ehdottomasti sitten selattaviksi. Eli tuossa ensimmäisiä havaintoja sitten ja
nuokin, ehkä tuolla on tuo muut tuotteet. Tätä valikkoa miettisin vielä, että ne saisi sitten varmasti hyvin sitten näkyviin. Ja tuo verkkokauppa siinä ehkä, no siellä onkin sinne, siellä ehkä voisi sitä siihen tuohon verkkokauppaan sanoisin, että ehdottomasti selkeä tällainen hakutoiminto, jossa on autocomplete ja sitten, että se heti osaa ehdottaa. Siihen löytyy WooCommerceen tosi hyviä lisäosia, joilla tuo voidaan todella näppärästi sitten toteuttaa tuo haku, ettei tarvitse sitten lähteä nyt tällä hetkellä mobiilissa varsinkin. Tuolta on todella hankala lähteä etsimään tuolta verkkokaupasta sitten tuotteita, että mitäköhän sieltä löytyy. Eli siellä voisi olla vaikka verkkokaupan sivulla sitten tuolla yläpalkissa sitten koko ajan hakukenttä, mihin voisi kirjoittaa. Ja katsotaan vielä tuolta no siellä ei olekaan. Eli tuonne pitäisi laittaa ota yhteyttä sivuun vielä sitten erikseen.